määrän rahaa markkinoidakseen unionia ja negatiivisesti niitä huonoja puolia esille tuoden. No en viitin teille edes vastata, mitä puolia esille tuoden sen tekee. On äärimmäisen tärkeää, että meillä on valpas ja kyvykäs lehdistö kautta koko Euroopan, joka kykenee arvioimaan, analysoimaan, palastelemaan kriittisestikin tarvittaessa sitä, mitä Euroopan unionin piirissä tapahtuu. Ja tässä mielessä kyllä mä ymmärrän sen, että niin kuin esimerkiksi joku keskisuomalainen, niin totta kai teidän resurssit on rajalliset tämän tapaiseen, että tämä ei ole niin kuin moite teille se kummempi, mutta että hyvä olisi löytää ainakin niihin asioihin, jotka meitä ihan oikein kiinnostavat, niin sellainen vähän syvällisempikin ote. Jos koettaa vielä sallit, että mun mielestä ajankohtana on se, että me keskusteluun tullaan vielä tarkemmin, kun äskäisit esille tämä Euroopan unionin laajentaminen. Mutta tällä hetkellä ylivoimaisesti suuri kysymys Euroopan unionissa on se, että me ollaan niin kuin tällaisessa tienhaarassa. Minne suuntaan olemassa oleva Euroopan unioni lähtee menemään? Me ollaan niin kuin jakautumassa, eriytymässä erilaisiksi kuppitunniksi. Entistä sellaisia syviä ytimiä ja sitten tällaisia niin kuin perinteisen Euroopan unionin ajattelun mukaisia järjestelyjä. Ollaan palastunut, niin kuin eriydytään yhä erilliseksi ja tällaisiksi toisistaan, toisten kanssa edes ei kovin hyvin kommunikoiviksi ja keskusteleviksi. Tällä tiellä tulee myöskin euron ongelmat vastaan, mutta ehkä niihin sitten vähän tarkemmin tuossa myöhemmin. Kyllä. Meillä on vielä 27 minuuttia aikaa kaada näitä teemoja. Jos sallit yhden pienen vinkin antaa teille, ketkä... Sori vaan, Tervola. Mutta jos haluatte, että seuraatte kriittisemmin ja tarkasti erityisesti taloudellisessa mielessä, mitä Euroopan unionissa tapahtuu, niin hankkikaa itselleni FT Financial Timesin nettiversio ja käykää lukemassa sieltä. Minä teen sen niin, joka aamu aloitan aamuni sillä, että ennen kuin keskisuomalaista avaan, niin luen kyllä Financial Timesin keskeiset uutiset ja sitten yritän varovasti käsitellä Tervolan lehteä sen jälkeen. Ja keskisuomalaisen ja Financial Timesin lisäksi on vielä viikko-aamu-brittilehti hyvä. No, mutta jää FT:n jälkeen. Nyt ennen kuin kysytään seuraava kysymys ja käydään kierros läpi, niin nyt on mahdollisuus seuraavan kysymyksen jälkeen kysyä jokin hyvä ja kiikkinen kysymys. Täällä on siis Eurooppa-nuorten Eurooppa-päivän paneeli ja jollakin onnekkaalla on oikeus seuraavaksi kysyä hyvä kysymys panelisteilta, mutta mennään seuraavaan kysymykseen, joka on kuntiin ja Euroopan unioniin liittyvä kysymys. Sen jälkeen mennään ajankohtaisiin haasteisiin ja pääset Pekkarinen myös irti siinä vaiheessa sitten. Mutta, kysymys liittyy siis Euroopan unionin ja kuntiin. Ja Andersson voi aloittaa. Ja millä tavalla tämä Euroopan unionin läsnäolo on muuttanut kaupunginjohtajan työtä tai kuntien toimintaa? Ja sitten muut voi käydä samanlaisen omasta näkökulmastaan, niin peilata hieman. No, sanotaan sillä tavalla, että on ollut kaupunginjohtajana sillä aikaa, Suomi ei ole ollut vielä Euroopan unionin jäsenenä ja sen jälkeisen ajan. Totta kai Euroopan unionilla on vaikutusta suomalaiseen julkiseen sektoriin, niin valtiosektoriin kuin kuntasektoriinkin. Euroopan unionin kautta syntyy erilaisia direktiivejä, määräyksiä tai ohjeistuksia, joilla on vaikutusta suoraan niihin asioihin, joista kunta vastaa tai jota kunta joutuu kontrolloimaan tai ohjeistamaan tai valvomaan. Monia sellaisia asioita, jotka koskettaa kuntaa, kunnan toimintoja. Eli Euroopan unioni sitä kautta elää arjessa. Mutta ehkä enemmänkin voisin sanoa sillä tavalla, olin äsken tuossa avaamassa Innova 2, jonneka muuttaa iso määrä yrityksiä ja niiden yritysten taustoja katseli, jotka sinne muuttavat näin Eurooppa-päivän silmillä, niin aika monella on kansainvälistä, eurooppalaista aika laveampi vielä kansainvälistä toimintaperspektiiviä ja omistamista tai markkinaa. Ja kyllähän se, että markkinat on avautunut, ei pelkästään työvoiman liikkuvuuden osalta, vaan myös yritysten itsensä toiminnan kannalta, niin sillä on ollut vaikutusta. Sillä on ollut sekä positiivista vaikutusta että negatiivista vaikutusta. Työvoiman siirtyminen, tai sanotaan paremminkin työpaikkojen siirtyminen
joka on kyllä valtaosaltaan mennyt Euroopan unionin ulkopuolelle, mutta silläkin on osaltaan globaalit vaikutukset on taustallaan. Mutta positiiviset vaikutukset on myös niitä, että meillä on yrityksiä, jotka voivat omaa toimikenttäänsä EU-pelisääntöjen kautta laventaa Euroopan unionin sisäpuolella siihen tapaan, niin kuin se on mahdollista ja mahdollistavaa. Eli kyllä se näkyy monella tavalla, ei pelkästään niin, että kaupungin organisaationa tai toimintayhteisönä, vaan kaupungin, kaupunkilaisten ja kaupungissa toimivien yritysten tai yhteisöjen arjessa ja elämässä varmasti näkyy. Sitten Mervola, Pekkarinen ja Mäkinen. Niin, kyllähän EU näkyy julkisessa puolessa ja kunnissa niin myös sitten niin kuin vähän käyttöpuolella negatiivisena, että näköistä sääntelyä ja säännöstä ajattelee vaikkapa kilpailuja, hankintoja, ja kyllähän siinä puolessa sitten ja mediana on saatu kertoa myöskin aika hulluja juttuja siitä, kuinka kilpailutus pakottaa viemään pyykit Jyväskylästä jonnekin Tallinnaan. No, sitten median paineen jälkeen löydettiin uudet kilpailutustavat ja taisi mennä Saarijärvelle. Mutta kyllä kuntiin monella lailla, mutta se tulee säädösten ja sitä kautta niin lainsäädännön ja säädännän kautta sitten ne vaikutukset. Ja varmasti suurin osa vaikutuksista on positiivisia, mutta kyllä siellä kääntäen niin on paljon myöskin ongelmakohtia, joista on syytä keskustella. Hyvä, sitten Pekkarinen ja Mäkinen. Joo, Eurooppahan on alueiden Eurooppa. Ei niinkään kuntien, vaan alueen, maakuntien Eurooppa. Ja ne instituutiot, organisaatiot, joilla siellä toimitaan niin kuin valtiollista tasoa alueella, on tietenkin kaikkia maakuntien välistä yhteistyötä. Onko siellä nyt sitten meille jotain erityistä hyvää? No, varmaan jotain hyvääkin on, voi sanoa tällä tavalla, niistä yhteyksistä, mitä eri puolille Eurooppaa, Keski-Suomen maakuntana on syntynyt, mutta tärkeämpi kuitenkin on minusta se, mitä ihan alussa sanoin, erilaisten esteiden poistuminen asteittain niin, että voidaan käydä kauppaa ja voidaan taloudellisesti intressiä vaalia Italiassa, Belgiassa ja niin poispäin. Nämä on kuitenkin niitä ykkösasioita ja niin poispäin. Ja mitä nyt kuntiin tulee vielä, minäkin olen tämän kaupungin päättäjä, kaupunginvaltuuston jäsen, vaikka 30 vuotta, sanon vain niin lyhyesti, että Euroopan unionista, jos joku ajattelee, että sieltä juontuisi joku ajatus siitä, että pitää olla suuret kunnat, niin se sitten ei pidä paikkansa. Euroopassa on kaikissa maissa, Euroopan unionin jäsenmaissa, on suhteessa niin kuin maan kokoon nähden, niin mieluummin paljon enemmän kuntia kuin meillä. Siis mitä meillä nyt kaavaillaan. Ruotsissa on 300 kuntaa ja Tanskassa vähän vähemmän. Että siihen ei tämä kunta, ei Euroopan unioni ainakaan paineita suurentaa millään tavalla kuin. Ja sitten kuntauudistuksesta takaisin Euroopan unioniin ja kuntien EU-suhteisiin, niin Mäkinen vastaa, ole hyvä. Tässä on hyvin pitkälti pajatso jo tyhjennetty edeltävissä puheenvuoroissa, että se ei nyt minun kohdallani kauhean voimakkaasti näyttäydy, että mä olen valtuustoryhmän puheenjohtaja perussuomalaisten valtuustoryhmässä ja se valtuustotasolla käsiteltävissä asioissa, niin silloin tällöin vilahtelee jossakin teksteissä, mutta niin sillä tavalla henkilökohtaisesti sitten myöskin kaupungin työntekijänä kokisin, että on ehkä jonkun verran edistänyt sitä, että työyhteisö monipuolistuu, eli työvoimaa kun tulee myöskin maan rajojen ulkopuolelta sitten, niin tämä monikulttuuristaa meidän työyhteisöjä helpommin, mutta justiinsa hyvin pitkälti kun on kaikki jo tässä sanottu, niin enpähän minä siitä sen enempää. No niin, ja onko yleisöllä kysymyksiä mielessä, että olisi mahdollisuus kysyä Eurooppa-päivään tai Euroopan unioniin liittyvää kysymystä? No niin, täällä löytyy. Äsken kysyttiin, että pitäisikö laajentaa, niin mulle vaan on tullut mieleen tässä nyt viime aikoina, että eikö pitäisi vähentää. Nyt autetaan niitä joitakin EU-maita. Kuka haluaa aloittaa? Niin, nyt ei auteta oikeastaan niitä uusia EU-maita ollenkaan tällä hetkellä. Ne kriisimaat, joita nyt sitten finanssikriisin merkeissä autetaan, ne ovat
Euroopan unionin uusimmasta päästä olevia jäseniä. He ovat eurojärjestelmän jäseniä. He ovat euromaita. Nämä Itä-Euroopan vanhat maat, jotka tulivat Euroopan unioniin, ne eivät ole tällä hetkellä sellaisessa kriisissä, että niitä pitäisi erityisesti auttaa. Mutta sitten toinen tarina, tämä euroalue, ja nyt oikeastaan meinaan väkisin ajautua siihen, mutta en vieläkään enempää, sano vaan sen, että sen suhteen todellakin ollaan niin kuin tien haarassa. Mennäänkö entistä syvemmälle yhteiseen integraatioon? Monet eurooppalaiset johtajat, jotka haluavat, että me rakennamme liittovaltio, käyttää tätä finanssikriisiä syynä ja sanovat, että johan he ovat sanoneet, ettei tämmöinen yhteinen valuuttaunioni onnistu, ellei myöskin finanssipolitiikka ole yhteistä, eli ellei meillä ole yhteistä valtiovarainministeriötä, yhteisiä veroja ja yhteisiä menoja, käytännössä yksi yhteinen talous. Ja tälle tielle ei mielestäni saa mennä, ja Suomen pitää osaltaan panna kärkkä paikka, sinne ei mennä. Ja heittää, jos eurossa ollaan, tempaat pois, jotka siellä eivät kerta kaikkiaan selviä. Ja ensimmäisenä on Kreikka. En usko, että Kreikka selviää Euroopan rahaliiton jäsenenä, Euroopan jäsenenä. Pitkäisi sieltä ulos ylös. Onko muilta tähän vastauksia? Andersson. Olisi hyvä olla eurossa mukana, esimerkiksi meidän ruotsalaiset naapurimme, tanskalaiset, islantilaiset, norjalaiset ja mahdollisesti muitakin. Mutta kai, no tämäkin oli oikeastaan vakavasti puhuttu, mutta vielä vakavammin puhuttuna, niin kai se paine on enemmänkin toisella sijainen, että euroaluetta ei niinkään laajennettaisi. Sinänsä Euroopan unionia, mikä tuossa jo aiemminkin totesin, niin varmaan sen laventamiselle silloin, kun kynnykset tai kriteerit täyttyvät, niin on mahdollista. Euron osalta, euromaiden osalta pitää tuo kriteeristö olla siihen tapaan selkeä ja kriittinen sille kriittiselle arviolle, jolloin päätöksiä tehdään. Mervalla lyhyesti ja... Tämä on euromaiden kriisi, ei EU:n kriisi, ja EU voi hyvinkin laventua ja kehittyä, mutta euromaiden kohdalta varmasti joudutaan ja pitää etsiä uusia ratkaisuja. Mikä se suunta on, niin sen lähivuosina ratkeaa. Se pitää tietää nopeasti, mutta se ratkeaa kuitenkin yllättävän hitaasti loppuviimein. Itse uskon siihen, että euroalue tulee supistumaan tavalla tai toisella. Liittovaltiokehitykseen en usko siltä osia, toivon, että näin ei käy. Se Suomen kohdalta ei olisi hyvä asia, jos mennään niin kuin hyvin syvään integraatioon. Mutta kuinka nämä kriteerit rakennetaan euroalueella niin, että ne oikeasti toimivat ja pudottavat sen maan pois, joka ei siinä talouskehityksessä pysy mukaan. Se on se ydinkysymys. Ja sitten on Mäkisellä vielä kommentteja tähän. Joo, kyllä mä tässä niin kuin huomaa hirveän hyvin sen, että miten euromaa ja sitten taas EU on niin kuin eri asioita, vaikka ne kuitenkin tavallaan nivoutuu vahvasti toisiinsa ja ihmisten mielissä tarkoittavat lähes samaa. Ja tässä olisi niin kuin justiinsa nyt semmoinen tiedotuksen ja valistuksen paikka. Mutta ihan näin pelkästään EU:ta ajatellen, niin kyllä mä olen hyvin vahvasti sitä mieltä, että kun on yhteisesti sovitut pelisäännöt ja jos joku ei niitä noudata, niin kyllä pitäisi olla myöskin mietittynä, että mitä siitä seuraa ja että kaikkien pitää täyttää ne yhdessä sovitut kriteerit ja jos joku ei sitten enää täytä niitä kriteereitä tai todetaan jotain muuta, niin jotain pitäisi olla mietittynä, että mitä sanktioita tai mahdollisesti jäsenyyden muuttamisia niin siitä voidaan langettaa, että kun on yhdessä sovitut pelisäännöt, niin niitä tulee noudattaa ja just näitä jäsenyyksiä olisi harkittava sitten sen mukaan. No niin, kiitos. Täällä alkoi herroilla jo kone käynnistyä ilman mikrofoniakin ja mennään sitten siihen seuraavaan aiheeseen, joka liittyy tämänhetkisiin ja tuleviin Euroopan unionin haasteisiin. Ja tässä tietysti sen verran alustaa voi, että Ranskassa ja Kreikassa pidetyt vaalit näyttää omalta osaltaan sitä, että entistä sumuisempaa ja harmaampaa saattaa olla tulevaisuudessa tulossa ja vaikeampaa löytää mitä yksilitteisiä ratkaisuja ongelmiin. Ja sitten vielä Euroopan lähialueella Putin teki comebackin, jos comebackiksi voi sanoa, että onhan koko ajan framilla ollut tässä
Venäjän tärkeillä paikoilla. Tässä on monenlaista liikkujaa ja tekijää. Ja nyt voi vapaasti, on 2 minuuttia jokaiselle aikaa, niin käydä sitten läpi vähän, että eurokriisiä ja tätä tulevaa, että mikä ratkaisu Kreikan suhteen tulee olemaan ja vaikuttaako Ranskan presidentinvaalien tulos jollain tavalla tulevaan eurooppalaisen yhteistyöhön. Lähdetään vaikka sieltä pakitista liikenteestä. Tämä onkin hyvin jännittävä kysymys, että suoraan sanottuna minulla ei ole vastausta tähän. Näkökulmia, kommentteja? Nämä muutokset tässä Euroopan vallanjaossa, että presidentit vaihtuu ja justiin tämä Venäjän tilanne, niin kyllä mä mielenkiinnolla odotan, mitä siitä seuraa. Mutta valitettavasti nyt mun elämäntilanne on semmoinen, että mä en ole erityisesti perehtynyt tähän aiheeseen, että tämä ei nyt ole ollenkaan mun osaamisalueella, pahoittelen.